Nyt vaalien läheisyydessä on kiva katsoa vähän taaksepäin mennyttä valtuustokautta, mikä meni hyvin, mikä meni huonosti. Ja yksi selkeä onnistuminen sieltä on Tammi Rinteen kaavan palauttaminen uudelleen valmisteluun ja se, että siitä saatiin seuraavalla kierroksella ratkaisu, jolla saatiin suhteessa aika lailla sama määrä asutusta, sama määrä uusia jyväskyläläisiä saa sieltä kodin, mutta se tehdään tavalla, joka kytkeytyy paremmin olemassa olevaan kaupunkirakenteeseen ja säästää merkittävän määrän lähiluontoa, eikä uhkaa siellä olleita uhanalaisia luontotyyppejä, mitä tuon alueen pohjoisrannalla oli. Eli tämä oli selkeä onnistuminen. Tän eteen tehtiin tosi paljon duunia. Itsekin koen tehneeni paljon duunia, tavanneeni alueen asukkaita ja aktivisteja, lobanneeni muiden puolueiden edustajia ja näin päin pois, mutta politiikalle tyypillisesti ei tämä ole sellainen asia, minkä joku yksi tyyppi tai edes yksi puolue saa aikaiseksi. Isoin kiitos tästä onnistumisesta kuuluu meidän kaupunkirakennelautakunnan vihreille edustajille Ilonalle ja Kaisalle. Siinä vaiheessa, kun se kaava lähti alun perin kohti valtuustoa sieltä lautakunnasta, niin vihreät oli ainoat, jotka sitä vastusti. Mutta sitten onneksi valtuuston käsittelyyn mennessä löydettiin riittävä enemmistö, tosi täpärä enemmistö, että saatiin se kaava palautettua. Nämä on tyypillisiä semmoisia tasapainottelukysymyksiä, mitä jatkossakin Jyväskylässä joudutaan tekemään paljon. Eli kun kaupunki kasvaa, miten me saadaan rakennettua kaupunkia siten, että tänne pystyy uusia ihmisiä muuttamaan, he pystyy tänne lähteä elämänsä rakentaa, mutta kuitenkin siten, että niiden uusien kotien rakentaminen ei vie kohtuutonta määrää lähiluontoa, jonka puolustaminen on meille kuitenkin tosi tärkeää. Samalla se pitää pystyä tekemään kohtuutiiviisti suurilta osin olemassa olevan kaupunkirakenteen yhteyteen, jotta me rakennetaan sen kaltaista kestävää ja tiivistä kaupunkia, jossa esimerkiksi joukkoliikenteen ja kevyen liikenteen ratkaisuiden kehittäminen on järkevästi mahdollista. Tästä syystä nämä on aina vaikeita tasapainottelukysymyksiä, enkä mä kehtaa väittää sitten valtuustosta läpimennyttäkään versiota täydelliseksi, mutta se on merkittävästi parempi kuin se alkuperäinen. Ja Jyväskylässä erityisesti valtuusto on siitä mielenkiintoinen, että meillä tarvitsee tosi monen puolueen olla aina samaa mieltä asiasta, että se menee eteenpäin tai että saadaan palautettua joku. Täällä on monia suhteellisen samankokoisia valtuustoryhmiä. Eli tässäkin asiassa toki vihreillä kehtaan väittää, että oli todella iso rooli siitä lautakuntakuviosta johtuen tärkein rooli varmastikin tässä, että tästä kaavasta saatiin tällainen, mutta kyllä esimerkiksi Vasemmistoliitosta Matleena Käppi teki tosi paljon duunia sen eteen myös, että saatiin se kaava palautettua uudelleen valmisteluun. Ja tämä kuvaa mun mielestä politiikkaa hyvin siinä, että ei se niin, kysymys ei ole siitä, että joku yksi ihminen saisi isoja asioita aikaan, vaan toisaalta sillä, että tehdään joukkueena isolla porukalla juttuja, saadaan asioita aikaan, ja toisaalta sillä, että osataan tehdä yhteistyötä puoluerajojen ylitse, saadaan paljon aikaan.